No niin, tässä meillä on kaikkien aikojen paras yhdistetyn hiihtäjä Hannu Manninen. 38-vuotiaana palaa kansainvälisiin kisoihin tänä talvena. Mikä saa ryhtymään tällaiseen? No, hyvä kysymys. Varmaan se on se rakkaudesta lajiin ja semmoinen tuolla jossakin hyvin sisällä oleva kilpailuvietti, joka sitten kuitenkin aina välillä herää henkiin. Ja sitten kun vielä sopivasti vähän houkutellaan mukaan, niin ehkä siinä on semmoinen sekoitus, mikä sitten saa tekemään tämmöisiä vähän ehkä jossain mielessä hullujakin päätöksiä, että lähtee mukaan sitten vielä kokeilemaan kisoja. Ja päätähtäimessä on Lahden MM-kilpailut. No joo, Lahden MM-kisat tässä tulee tietenkin kauden aikana jossakin vaiheessa eteen, mutta vielä ei ole kansainvälisiä näyttöjä ja kansainvälisiä kisoja. Ja oikeastaan virallisestikin kisakausi on avaamatta, mutta tuossa loppiaisen jälkeen olisi tarkoitus Lahdessa kisailla maailmankappia, että siellä nyt ainakin pääsee vertaamaan sitten kansainvälistä vauhtia ja se kertoo sitten aika paljon, että onko sitten Lahden MM-kisakki mahdollista tälle kaudelle kilpailla. Toivotaan parasta ja menestystä. Kiitos.